Moi. Suomen NATO-prosessi etenee. Aivan upeeta, että Madridissa NATOn huipparissa päätettiin kutsua Suomi ja Ruotsi uusina jäsenehdokkaina NATOon. Sitä ennen saatiin Turkin kanssa sopimus siitä, että Turkki kannattaa näiden kahden maan Suomen ja Ruotsin kutsumista. Tästä sopimuksen aikaansaamisesta pitää esittää kiitokset ennen kaikkea tasavallan presidentille ja meidän upeille diplomaateille. Usein tällainen sopimuskompromissi perustuu siihen, että siinä on tulkinnanvaraisia kohtia, joita kumpikin osapuoli tai jokainen osapuoli voi tulkita vähän omalta kannaltaan. No, nythän on jo nähty, että Turkki tulkitsee sopimusta aivan eri tavalla kuin Suomi ja Ruotsi. Tarkoitan ennen kaikkea kysymyksiä, jotka liittyvät Turkin niin sanotuiksi terroristeiksi kutsumien kurdiaktivistien ja gülenistien luovuttamiseen. Minusta näyttää kyllä siltä, että noin vilpittömästi tulkiten sopimusta sellaiset tulkinnat, jotka presidentti Erdoğan ehti jo esittää, sellaiset tulkinnat eivät tuon sopimuksen valossa ole mahdollisia, mutta kysehän ei ole juridiikasta, vaan politiikasta. Kaiken kaikkiaan pitää sanoa, että ei tämä meidän NATO-prosessi tämän jälkeenkään tule olemaan mitään ruusuilla tanssimista. Eli toisin sanoen, kun 30 jäsenmaata nyt sitten ottaa ratifioitavakseen tämän kohta solmittavan Suomen ja Ruotsin liittymissopimuksen, niin monenlaisia yllätyksiä ja monenlaisia kompastuskiviä voidaan vielä nähdä. Turkki ihan selvästi on varaa itselleen mahdollisuuden tinkiä lisää siinä vaiheessa, kun se on Turkin parlamentissa, mutta myös muissa maissa voi tulla meidän eteen erilaisia koplauksia. Suomen NATO-jäsenyydestä ja Ruotsin. Venäjän presidentti Putin sanoi pari päivää sitten, taas tällä kertaa näin, että ei se Suomen ja Ruotsin NATO-jäsenyys juurikaan mitään haittaa. Hienoa, jos hän on sitä mieltä. Aikanaan kun arveltiin, että mitä Venäjä tekisi tai voisi tehdä estääkseen meidän NATO-jäsenyytemme, niin silloinhan yksi ajatus oli se, mitä itsekin Ben TV:ssä muun muassa esitin, että ehkä Venäjä ei tee juuri mitään, koska se ei pysty estämään Suomen ja Ruotsin jäsenyyttä. Näin ollen, kun Venäjä on saanut turpiinsa monella tavalla ja Putin on epäonnistunut monella tavalla ja nolannut itsensä ja joutunut turvautumaan yhä naurettavampiin valheisiin, niin voi olla, että semmoista uutta nolausta Venäjä ei enää halua siitä, että se yrittäisi kovasti estää Suomen ja Ruotsin NATO-jäsenyyden, mutta ei pystyisi sitä tekemään. Näin toivomme. No sit Putin tietysti sanoi, että joo, mutta jos NATOn aseita tulee ja tukikohtia, mitä liian nyt sitten Suomen puolelle, niin sitten se on Venäjälle sellainen uhka, että Venäjän pitää vastata. Tämä on siis vale. NATO ei uhkaa Venäjän turvallisuutta. Siis ei uhkaa. Siis se on aivan naurettava ajatus. Onko Suomi hyökkäämässä Venäjän kimppuun, jos meille tulee vaikka kiertävällä tavalla tai muuten amerikkalaisia joukkoja tai länsisaksalaisia joukkoja? Onko Ruotsi hyökkäämässä Venäjän kimppuun? Siis tämä puhe siitä, miten NATO muka muodostaa uhan Venäjälle, johon Venäjän pitää vastata, se on yhtä valhetta. Mutta usein diktaattorit tarvitsevat tämmöisiä kuviteltuja ulkoisia uhkia, jotta ne voivat perustella oman diktatorisen järjestelmänsä, oman kansansa kurittamisen, oman diktatuurijärjestelmänsä jatkumisen. NATO päätti tässä Madridin huipparissaan uudesta strategiastaan. Siinä korostetaan sitä, että Venäjä on merkittävin uhka NATO-maiden turvallisuudelle. Tämä sai suomalaisen median kyselemään presidentti Niinistöltä, että nyt kun NATO julistaa Venäjän suurimmaksi uhakseen, niin minkälainen on se NATO, minkälainen se onkaan, johon Suomi nyt on liittymässä? Miten muuten voisi olla kuin niin, että Venäjä on suurin turvallisuusuhka NATOn jäsenmaille? NATO on eurooppalaisten maiden puolustusjärjestö. Venäjä on omalla käytöksellään osoittanut, että se ei piittaa pennin vertaa solmimistaan sopimuksista, muiden maiden turvallisuudesta
muiden maiden suvereniteetin kunnioittamisesta. Totta kai NATO on. Anteeksi. Totta kai Venäjä on suurin uhka NATO-maiden turvallisuudelle. Venäjä on hyökännyt Ukrainaa ja tekee siellä koko ajan, joka päivä, kauheita sotarikoksia. Käärmesaarelta jouduttiin lähteä karkuun, niin se sitten kostettiin ilmeisesti lähellä olevan Odessan siviileille pommittamalla tänään perjantaina tai viime yönä Odessassa kerrostaloa niin, että taas kymmeniä siviilejä kuoli ja haavoittui. Suomi on varautumassa kaikkeen ja tältä kannalta oli erittäin hyvä, että eilen torstaina noin 12 tunnin kokouksessa saimme hallintovaliokunnassa yksimieliset ratkaisut siitä, että tällaisessa Venäjän hybridivaikuttamisen tilanteessa koko Suomen itäraja voidaan aidosti sulkea. Se oli erinomainen tulos hallintovaliokunnalta, kokoomuksen vaatimusten mukainen. En voi ymmärtää sellaisia pakolaisoikeuden fundamentalisteja, jotka on sitä mieltä, että käytettiin ihmisasetta Suomea vastaan Venäjän toimesta miten tahansa, niin tärkeintä on aina se, että rajalla on mahdollisuus hakea turvapaikkaa, jolla tehtäisiin tyhjäksi Suomen pyrkimykset torjua Venäjän tällaista hybridioperaatiota. Hyvä hallintovaliokunta. Moi.